Ja tuossahan tuo otsikko juuri olikin, eli tänään on aiheena tämmöinen kuin sukset ristissä. Katsotaan vähän, miten hankalissa tilanteissa, mitä tapahtuu ja miten voisi toimia semmoisissa tilanteissa. Ja meidät sinne hiihdon opettajina hiihdettävät Taina Rämökorpinen ja Tiia Arjanne. Tämä seurantoa tai jatkumoa aikaisemmalle sarjalle, joka löytyy tuolta meidän YouTubesta. Ja kannattaa käydä siellä katsomassa, jos ette ole näitä aikaisempia nähnyt. Aika suosituksi on tämä sarja muodostunut. No niin, tämä näistä ralliasioista. Ja sitten siirrytään takaisin tuonne hiihdon puolelle. Eli lopetan täältä tämän mun esitykseni ja päästetään hiihdon opettajat asialle. Eli Taina ja Tiia, olkaatte hyvät. Kiitos. Kiitos. Mä voisin tässä aluksi sanoa kaikille lämpimästi tervetuloa. Ja toki hyvää huomenta. Tulee kaunis päivä tänään, ainakin osassa Suomea paistaa aurinkoja. Ja mun nimi on Taina Rämökorppinen. Mä oon vaan sillanrakentaja tänään tässä. Ja on PRY:ssä toiminut hyvin aktiivisesti itse asiassa jo pitkän aikaa ja olen myöskin tuolla hallituksen jäsenenä ja minusta on niin mieltä lämmittävää se, että koronankin aikana niin PRY:ssä kyllä on ihan kiitettävästi tapahtumia kyetty järjestämään ja nyt tietysti toivottavasti ajat muuttuu ja päästään taas törmäilemäänkin sit eri puolella ja projektipäivillä sitten ainakin seuraavan kerran nähdään. Ja päivätyönäni on Peili Consulting Oy:n toimitusjohtaja ja meidän päätehtävämmehän on parantaa suomalaista työelämää. Ja siinä kiteytettynä sen enempää en ehkä tässä yhteydessä niin kuin aiheesta sano, mutta projektipäivillä kerron vähän lisää hankalia tilanteita meille tulee niin työssä kuin meidän muussakin arjessa. Ja se on meidän tämän päivän teema ja siihen meidät johdattaa sitten Tiia, joka toimii meillä Peili Consultingissa myöskin psykologisena kehitysasiantuntijana ja näin ollen oleellinen osa meidän joukkiota. Ja mä jaan täältä. Näetkö sä, nyt näkyy Tiian kasvotkin. Mä ajattelin, ettei Tiia vaan katoa tuolta samaan aikaan, kun mä jaan tämän. Mut sen verran vielä siitä, että nyt kun teille matkan varrella tulee ehkä kysymyksiä, ajatuksia, niin kirjoittakaa ihmeessä tuonne chattiin. Ja nyt meitä on niin paljon täällä tänään, että me ei varmaan ehkä siellä pystytä niin kuin suoria kysymyksiä ottaa siihen niin, että avaisi mikrofoni, mutta se, että kun laitatte chattiin, niin otetaan joko lopussa tai sitten sopivassa kohtaa tätä etenemistä, niin voidaan sitten ne käsitellä. Toivottavasti syntyy paljon kysymyksiä ja ajatuksia. Mutta ole hyvä, Tiia. Kiitos paljon. Huomenta kaikille ja kiva, kun olette mukana. Vielä tuosta pikkusen käytännön asiaa sanoisin, että yleensähän se keskustelu on siinä se 10 minuuttia, 10 vai 10 pyritään aloittamaan se keskusteluosuus, joka vielä nauhoitetaan, mutta sen jälkeen me jäädään vielä vartiksi olemaan linjoilla, mutta ei enää nauhoiteta, eli sitten voi niitä kysymyksiä ja ajatuksia vielä siinä ottaa esiin. Ja nyt poikkeuksellisesti tällä kertaa, kun tämä on tämmöinen aihe, niin mä toivotan teidät tervetulleeksi myöskin ottamaan yhteyttä minuun. Mun yhteystiedothan löytyy tämän materiaalin lopusta ja materiaalinhan te saatte. Nämä on semmoisia juttuja, että jos jollain on joku tosi hankala tilanne menossa tai on paljon kysymyksiä, että miten tässä tulisi menetellä, niin laittakaa reilusti meivaa. Teille ei tule mitään laskuja eikä mitään tietenkin. Mutta on hirveän tärkeää, että joissakin tilanteissa niin voi kysyä vähän apua ja neuvoja, koska
psykologinen lainalaisuus numero yksihän on se, että jokainen tulee itselleen sokeaksi. Eli meiliä tulemaan. Okei, mä oon Tiia-Arianne. Lyhyin mahdollinen esittely. Mä olen ollut näissä psykologisissa hommissa monenlaisissa ja kauan. Se oli siinä. jos te olette enemmän kiinnostuneita siitä, kuka olen ja mitä olen tehnyt, niin materiaalin lopussa löytyy mun web-sivu tiara.fi. Niin menkää sinne sitten kurkkimaan, jos kiinnostaa. Mutta me mennään nyt aiheeseen, koska sehän se tässä on kiinnostavaa, ei nyt niin kuka kukin on. Eli meillä on tässä oikein nyt kertakaikkisen konkreettisesti sukset ristissä. Noi sukset nyt saa tuosta aika hyvin suoristettua, että matka voi jatkuu, mutta joskushan sukset ristissä noin symbolisesti menee niin pahan kerran solmuun, että matka päättyy ja voisi seurata ikäviä kaatumisia ynnä muita. Mutta mennään katsomaan, mä oon rakentanut tämän niinku prosessinomaiseksi siten, että miten se homma niinku yleensä alkaa, mitä sitten alkaa tapahtua ja mitä siitä seuraa. Eli katsotaan se koko prosessi myöskin sitten, että mitä kamalimmillaan sit voi tapahtua ja miksi. Me lähdetään tämmöisestä purjehduskuvasta ja tämä kuvaa hyvin sitä, miten hankaluus alkaa. Tuossahan purjehtijoilla on aika hyvä tilanne. No, miten se nyt ottaa? Varmaan paikalla on purjehtijoita, että onko tuossa enää riittävästi aikaa varautua. Mutta joskushan hankala tilanne on sellainen, joka niin kuin vähän ennen jo näkyy. Mutta usein hankalat tilanteet tulee puskista. Ja tämä hankala tilanne liittyy muutokseen. Ja muutos on niin kuin kauhean iso asia ja oleellinen asia siinä mielessä, että se on se sylttytehdas, johon usein sitten kun ruvetaan jotain hankalaa tilannetta purkamaan, niin löytää siitä takaa joku muutos, joka tapahtui, josta lähti joku prosessi liikkeelle. Ja tämä muutos on sikäli aikamoinen, että kun meillä on erittäin voimakas tarve, psykologinen sisäinen tarve elämänhallintaan. Et meillä on suurin piirtein suunnitelma, miten tämä päivä menee ja huominen ja syksy ja näin. Ja kun tapahtuu joku poikkeama tästä odotetusta, poikkeama sun elämän suunnitelmasta, niin silloin alkaa tapahtua yhtä sun toista, jotka altistaa näille hankalille tilanteille. Mutta elämänhallinta on totta kai hyvä asia, mutta sen pitäisi olla kuitenkin sen verran elastinen, joustava, että sinne niinku pikkusen mahtuisi niinku sitä, että et voi sattua ja tapahtua. Joillakinhan on paljon siellä tilaa ja ikään kuin pitää mahdollisena, että kaikki ei menekään niin kuin mä nyt olin tässä just suunnitellut. Ja toisilla on hyvin tiukka se elämänhallinta, jopa semmoinen pakkoneuroottinen hallinnan tunne, että silloin on odotettavissa enemmän hankaluuksia, kun tapahtuu joku poikkeama odotetusta, eli tapahtuu muutos. Mennään eteenpäin. Se, mitä tässä muutoksessa tapahtuu, tietoisen minän ulkopuolella. Ihminen ei niin kuin ajattele, okei, nytpä minä koen tämän tilanteen aika uhkaavana, vaan se tapahtuu nanosekunnissa ja sisäinen uhkan tunne syntyy. Eli tuo muutostilanne silloinkin, kun muutos on muutos parempaan, niin usein tapahtuu se, että tämmöinen uhkan tunne syntyy mieleen, koska vaikka se olisi positiivinen, niin se on kuitenkin tuntematon. Ja kaikki tuntematonhan on, niin kuin hyvin tiedetään, aika pelottavaa. Uhka on kokemus, jossa syntyy monenlaisia tunteita.
on huolta, on pelkoa, joku kiukustuu, joku raivostuu oikein kunnolla ja joku turhautuu ja tuhisee ja joku vaipuu epätoivoon, joku ahdistuu. Myös kehotuntemukset on aika tavallisia. Muistatte ehkä, jotka olitte mukana siellä stressimodulissa, stressisessiossa, niin kehohan reagoi ja kehotuntemuksia voi tulla. Jollekin voi tulla niin kuin tämmöisessä uhkatilanteessa kauhean kylmä. Ja tämmöinen jännä pieni asia tämmöisessä uhkatilanteessa tulee usein pissahätä. Se on ihan totta. Et jos rupeaa hirveästi käymään vessassa, niin voi ajatella, että jes, mä koen varmaan jotain uhkaa, uhkatunnetta. Nämä tunteethan on kaikki luonnollisia ja et tunteethan on vaan tunteita. Nämähän on nyt niitä kenkkuja tunteita, siis siinä mielessä negatiivisia tunteita, että ne ei tunnu kivoilta. Ja se, että ne ei tunnu kivoilta, johtaa meidän psykologisessa mekanismissa, järjestelmässä niin kuin se prosessin seuraavaan vaiheeseen. Mutta ennen kuin mennään siihen, mä pyydän taas teitä miettimään aivan hetken. Tunnistatko tuolta, hävisikö mä nyt siitä? No voi. Tiia hävinnyt, mutta nyt sun käsi näkyy, kun sä koitat saada itsesi näkyviin, mutta kukinhan voi itse asiassa täällä niin kuin säätää kameraa niin, että me nähdään kyllä sut. Okei, hyvä. Mä en itse näe itseäni enää. Mutta nähdään. No, kenkut tunteet, niin tunnistatko sieltä, olisi hyvä, jos tunnistat pari semmoista, jotka sulla on tyypillisiä. Ihan hetki aikaa. Ne tulee usein helposti. Tulee tiukka paikka, mitä tunnet? Okei. Kun puhutaan näistä tunteista, niin psykologinen mekanismi, järjestelmä on rakennettu siten, että tapahtuu se, siis niin kuin tavallaan luonnonlakien mukaisesti, tapahtuu se, mikä tapahtuu aina luonnossakin. Kun joku epätasapaino syntyy, niin luonto pyrkii välittömästi sen korjaamaan ja tuottamaan tasapainon. Ja näin niin kuin meidän psykologiassa, sisäisessä psykologiassakin tapahtuu. Mutta mun ehdotukseni olisi se itsetuntemuksen kannalta, että kun sä tunnet tämmöistä tunnetta, niin jääpä hetkeksi sen pariin, koska tämä on signaali. Tämä kertoo sulle hirveän paljon. Tämä on signaali, johon kannattaa hetkeksi jäädä. Okei, mua pelottaa. Mikä mua pelottaa? Okei, mua kiukuttaa. Mikä mua kiukuttaa? Sä pääset hetki pidemmälle siinä, kuin että tunne vaan kiukkua. Hitto soi, piip soikoon. Mutta niin kuin mun analyytikko, kun mä olin psykoanalyysissä, musta piti tulla psykoanalyytikko, kunnes mä tajusin siellä psykoanalyysisohvalla 4 kertaa viikossa 5 vuotta. Tajusin siitä loppuvaiheessa, että ei hyvänen aika musta pitää psykoanalyytikkoa tulla. Mä oon aivan liian ulospäin suuntautunut ollakseni huoneessa loppuelämäni ja tasatunneen vaihtuu potilas, niin mä totesin, että ei tule mitään. Ja löysin sitten tämän kivan koulutus ynnä muun homman, missä saa olla sitten ekstrovertti ja vähän tämmöinen hihuri. Niin mun analyytikkoni aina sanoo, että oi kun mä ahdistaa. Se on sanonut, hienoa, ahdistus on tie. Ja se oli kauhean totta, että me niin kuin jäätiin siihen ahdistukseen. Mutta esimerkiksi meidän, niin kuin ajattelin, että meidän niin kuin lääketiede ja kaikki lähtee siitä, että kun tulee jotain keljuun, niin siitä pitää päästä niin kuin äkkiä pois. Että terveyskeskuslääkäri kirjoittaa sulle diapamia tai no ei nyt enää haluta benzodiazepiiniä niin määrätä, mutta
Xanaxia ja se määrää sulle SSRI-onnellisuuspillereitä, eikö niitä äkkiä vaan päästä keljusta tunteesta pois. Mutta siis nämä on signaaleja. No katsotaan, mitä sitten tapahtuu, Taina. Sisäinen järjestys, psykologinen järjestelmä siis, nanosekunnissa, kun nuo tunteet hieman nostaa tai isosti tai pienesti nostaa päätään, noin mitkä äsken nähtiin, ihminen alkaa puolustautua. Ja sen tämän puolustautumisen tarkoitus on siis se, että meidän ei tarvitsisi tuntea niitä ikäviä tunteita. Eli siis tämä luonnon tasapainopyrkimys on rakennettu meidän sisään. Ja eläimethän tekee kolme asiaa, hyökkää, pakenee tai leikkii kuollutta. Ja totta kai ihminen suuressa fiksuudessaan on keksinyt tästä niin kuin vaikka minkälaisia versioita, joita katsotaan kohta, mutta tämän hyökkäyksen niin kuin se perusideahan on se, että kun joku sanoo sinulle jotenkin ilkeästi, sillä tavalla hyökkää sinua vastaan, niin kuin sanotaan, että hyökkäys on paras puolustus, mitä se ei tietenkään ole, se on ehkä huonoin, niin itsessä lähtee niin kuin tämmöinen ajatuskulku, että miten mä laitan tuon piirun paremmaksi. Sanon vielä ilkeämmin. Ja sitten useinhan siinä käy niin, että sitten kun sä ajat kotiin, niin sitten sulle tulee vasta neljä, että ai itsi, miksi mä en sanonut niin, niin mä olisin ollut niin kuin oikein ilkeä. No tämähän on hirveän tavallista ja me tehdään tätä niin kuin tajuamatta, että se murentaa niin kuin ihmissuhteita. Pahoin psykologinen mieli on se, että mä haluan pois. No pakohan voi tapahtua monella tavalla, voi lähteä paikalta ja pako on myöskin voi olla psykologinen, eli vaikeinen. En halua enää olla tässä mukana. Ja tämmöinen psykologinen poistuminen paikalta, vaikka siis fyysinen keho on paikalla, niin on ihan joillekin tyypillisin. Sitten leikkiä kuollutta. Sen psykologinen idea on se, että mä pysäytän ajan. Ja kun puhuttiin, muistatte sitten siellä stressiutussa, ja ne, jotka ei muista, niin mä vähän kertaan. Siellähän oli tämmöinen, puhuttiin tämmöisestä katatonisesta tilasta, joka voi syntyä trauman yhteydessä. Niin sen ideahan on se, että mä pysäytän ajan. Mä jään juuri tähän asentoon, että tätä ei tapahdu, aika ei mene eteenpäin. En halua nähdä, mitä tämän jälkeen tapahtuu. Eli mä pysäytän ajan ja leikin kuollutta. Ja sekin on sitten monenlaisia muotoja. Katsotaan, mitä kaikkia muotoja ihminen on keksinyt näistä kolmesta puolustusmekanismista. Seuraavassa diassa nähdään. Eli meillä on tässä yhteistyön likainen tusina. Niitä olisi ollut vaikka kuinka paljon, mä ajattelin, että jos nyt tusina riittäisi meille tällä kertaa. Nämä oikein tyypillisiä asioita, mitä me tehdään huomaamattamme niin kuin päivittäin. Ja nämähän nyt on sit niitä, jotka varsinkin, jos niitä tapahtuu liikaa, liian usein tai liian kauan. Ja vielä hirveämpää, jos nämä kaikki yhdistyy liian usein, liian kauan. Ja mikä se kolmas oli, mä unohdin sen. Eli sitten kun tulee liikaa tämän tyyppistä, niin ihmissuhteet alkaa kerta kaikkiaan rapautua. Silloin niin tähän väliin mä voisin sanoa, että meillähän on siis mehän mielellään haluttaisiin nähdä, että se ongelma on jossakin muualla. Eikö niitä eihän meillä täällä, mut kun me, mut kun noi. Ja eihän meillä täällä Suomessa, nämähän on vaan siellä niin kuin ulkomailla. Ja tämä on hyvin tyypinen ajattelutapa. Ja näiden kaikkien webinaarien ideahan on ollut se, että mitä jos katsoisin kuitenkin sitä itseäni, että miten minä menettelen, koska maailman turhin projekti on se, että yrittää saada toisen muuttumaan. Ihmiset eivät muutu mistään muusta syystä kuin että he haluavat itse muuttua.
niin he eivät tule muuttumaan sen takia, että sinä haluat. Ja sen takia on ihan hyvä, että keskittyy niin kuin oman itsensä viilaamiseen ja kehittämiseen ja muuttamiseen, koska kaikki muut tavat on turhia. No, mehän keskeytetään. No kuvittelin, jos niin kuin sä aina oot jonkun ihmisen kanssa, joka keskeyttää sut, sitä tapahtuu niin kuin liikaa, liian usein, liian kauan, niin kyllähän sulle tulee sellainen tunne, että hetkinen, eikö toi niin kuin viitti kuunnella edes mun lausetta loppuun. Tämä alkaa tuntumaan joltakin, palaa niihin tunteisiin, mistä alussa oli puhe. Tai tuossa keskivaiheella. Ja tietysti niin kuin se tutkiva ote itseen, että keskeytänkö minä, syyttelenkö minä. Että se syyttely tulee niin hirveän helposti. Aina sä, taasko sä. No miksei tämä nyt mene perille, vaikka mä oon 100 kertaa sanonut. No, jos on 100 kertaa jostain sanonut, niin ei kannata enää sitä 100. ensimmäistä kertaa kokeilla, vaan todeta, että tämä menetelmä ei näköjään niin kuin pure. Et 100 kerran jälkeen voi jos niin sanoa, mieluummin jo 10 kerran jälkeen todeta, että menetelmäni on ilmeisen huono. No mehän arvostellaan, eikö niin mitä milloinkin, arvostellaan on ajan vietettä, huomenna perjantaina istutaan taas jossain viinilasella, arvostellaan, kaikkea niin kuin hallituksesta lähtien, eikö niin, ja sitten siihen menee jo naapurit, kun oot sä nähnyt, kun esittää, ja eikö niin, tämä on tuttua hommaa, eikä me huomata, että me tehdään, niin se kuuluu niin kuin mukamassa, tai siis ei mukamassa, vaan se kuuluu oikeasti meidän arjen viestintätapoihin. Väittely, joku tykkää aina väitellä, nämähän on näitä oikeassa, olen oikeassa, käsikirjoituksella tai hiostajalla, muistatteko te, kun puhuttiin tuossa motivaatio-webinaarissa, jotka aina lähtee väittelemään. Siis silloinhan se lause alkaa, että no eihän se nyt, ja joo, mutta, tai sitten ei. Sehän menee nyt esiin. Ei tarvii sen enempää sanoa. Liioittelu, kaikki dramatisointi ja tämä on semmoista niin kuin pikkuvalehtelua, tämä liioittelu. Se on joillekin ihmisille semmoista jotenkin ihan tyypillistä, mutta se alkaa niin kuin syödä uskottavuutta ja alkaa syödä sen ihmissuhteen semmoista hyvää fiilistä. Vetäytyminen, vaikeneminen, kieltäminen, nämä on kaikki niitä pakenemisia. Mikä kouluineen tai pakeneminen, jopa paikalta vetäytyminen, ylimielisyys, salamyhkäisyys, innoittava, se on kyllä innoittava, mun mielestä siis, ei kaikkien mielestä, salamyhkäisyys, siis että sä tiedät, että joku ei kerro sulle jotain, mitä sun tarvitsisi tietää, ikään kuin panttaa tietoa, kun tietäen, että toiselle se on hirveän tärkeä se tieto. Eli se on valtavaa vallankäyttöä. Siis se on niin kuin aggressiivista jopa. Ja kun se aggressiivisuus on tällä tavalla niin kuin piilossa, eikö niin kukaan ei huuda ja riehu, mutta silloin puhutaan passiivisesta aggressiivisuudesta, eli on olemassa diagnoosi passiivis-aggressiivinen persoonallisuustyyppi. Juoruminen, valehtelu, no nämä on semmoisia ihan tyypiksi. Tällaista me tehdään päivät päätsytysten huomaamatta, että me tehdään niin tietoisuus siitä, mitä itse tekee. Keksipä sieltä nyt pari semmoista, jotka on sulle tyypillisiä. Yes. Kyllä ne sieltä aika hyvin löytyy, että sillä lailla ihmiset kyllä tunnistaa. Eikö se ole jännä, vaikka nämä on aika tiedostamattomiakin ja tulee sillä lailla automaattiohjauksella päälle, niin kyllä ne sitten kun ne näkee tuossa, niin kyllä ne melkein tunnistaa. Hieno juttu. Ja erittäin hyvä, jos tunnistat omasi, koska sä voit silloin tehdä niille jotain. Ne ei jää sulle salaisiksi enää. Okei, näin eteenpäin.
Ihmissuhdepelit. Nyt tullaan sitten siihen kuvioon, jossa katsotaan, että miten niin kun sieltä muutoksesta alkaen, niistä keljuista, tunteista, puolustusmekanismien kautta aikakeljuun käyttäytymiseen lähtee syntymään sit ihan ihmissuhdepelejä. Ja tämä on niin kun semmoisten hankaluuksien kulminaatiopiste. Transaktioanalyysin piirissä herra Karpman kehitteli tämmöisen drama triangle, drama kolmion, jossa on, niin kuin huomaatte kuvassakin, niin siellä on pelinappulat jo pudonnut pelilaudaltakin, että toi tilanne on jo aika huono. Kaikki siellä kumossa, sikin sopi. Drama kolmiossa on kolme roolia, kolme pelaajapaikkaa, kolme positiota. Draamassa on usein syyttäjä, draamassa on pelastaja ja draamassa on uhri. Noi nuolet tuossa, oranssit nuolet, kulkee kaikkiin suuntiin, mikä tarkoittaa sitä, että tämmöisessä pelitilanteessa niin kuka tahansa voi siirtyä mihin tahansa positioon. Uhri saattaa yhtäkkiä heittäytyäkin syyttäjäksi, pelastaja saattaa heittäytyä uhriksi ja niin edelleen. Eli tämä on tämmöinen piiri pieni pyörii ja tätä tapahtuu kaiken aikaa joka paikassa. Ja nämä on niitä tosi hankalia tilanteita, jota nyt haluan avata tietysti, että teille tulee kikkoja konsteja, miten näiden kanssa toimitaan. No tämä kuva nyt ei selitä paljon, ja mennäänkin, mä kerron jotakin tosielämän esimerkkejä, mutta sen verran niin kuin se perusidea tässä pelissä on se, että se toistuu usein samanlaisena kerrasta toiseen. Eli peliin mukaan joutuva tietää jo, mikä on toisen seuraava repliikki. Eli näitä pelejä pelataan, siis tiedetään jo, että siis ne voisi kirjoittaa ylös niin kuin näytelmän repliikit. Tiedetään, mitä toinen tulee sanomaan. Ja sitten ihmetellään, että mikä tämä homma on. Toinen tyypillinen asia, josta tunnistaa pelin, on, että se itse ongelmahan ei ratkea, vaan tässä pelataan vain pelejä, jotka ei ratkaise ongelmaa. No esimerkkinä tosielämästä ollaan yrityksessä, jossa mä olen konsulttiapuna, ja siellä on henkilö, joka tulee joka päivä töihin puoli tuntia myöhässä. On idea siellä työpaikassa, että kello 9 alkaa palaveri. Ja se on hirveän tärkeä palaveri, koska siinä käydään kaikkia koskevat tämän päivän asiat läpi. Ja siinä kaikkien pitäisi ehdottomasti olla läsnä. No tämä yksi sitten tulee. Sanotaan nyt vaikka, että se on mies, se voi hyvin olla nainen. Tämä herra tulee puoli tuntia myöhässä joka ikinen päivä. Aivan silloin tällöin hän saattaa ehtiä 9. Ja siitä syntyy tämmöinen peli, että hän ensinnäkin tulee ja sanoo, ai kun mä oon myöhässä, että sori, oli niin hirveän tukossa tuo kehä ykkönen, tai oli niin hirveän, taas aamulla lasten kanssa oli semmoinen hässäkkä, että meni vähän siinä aikaa ja... Ja näin. No, tämä on siis on näytelty siis erittäin monta kertaa. No siis tämä tapa alkaa kello puoli. Syyttäjä sanoo, että joo, no on se kyllä niin kuin kumma, että sä tuu niin kuin joka aamu puoli tuntia myöhässä. Eihän tämä nyt niin kuin käy. Että tajuutko, että... Että tähän niinku synnyttää niin hirveästi pahaa verta, että me menetetään se puoli tuntia, koska meidän täytyy kuitenkin aloittaa alusta, kun sä tuut, koska nämä asiat koskee kaikkia. Sitten siellä on pelastaja, joka sanoo, että hei,
että sulla on varmaan niin kuin vaikea että, niin kuin herätyskellon soitto herätä. Et mähän toin sulle viime kuussa sen toisen, mulla oli ylimääräinen herätyskello, mä toin sulle sen toisen herätyskellon. Et, eikö, se ei ole ilmeisesti niin kuin auttanut yhtään, että sulla on niin kuin kaksi herätyskelloa. Et, pitäisikö jatkossa tehdä niin, että mitä jos mä soittaisin sulle joka aamu niin kuin siihen aikaan, kun sun täytyy herätä? Mä soittaisin sulle, ei se mua niin kuin häiritse, koska mä kuitenkin siinä touhuun ja yksi puhelinsoitto, niin ei se ole paha juttu. Mä voisin soittaa sulle joka aamu, eiksi pelastaja. Uuri siinä istuu vähän niin kuin, että Ja niin kuin huomaatte, ongelmahan ei ole ratkennut. Tää jatkuu tää homma, eiks niin? Tämä syyttäjä sanoi, että et kuule, mä oon niinku vähän miettinyt, että et puoli tuntia joka aamu, niin se on 10 tuntia kuussa. Et mä kyllä aion ehdottaa johdolle, että sun palkasta pidätetään niinku päivä. Et mä, sä saat sen 2 tuntia anteeksi, koska jo muut ihmiset myöstyy silloin tällöin. Tämä on niin kuin, koska muut työntekijät tuntee, että he tekee niin kuin enemmän töitä, mikä on ihan totta, että ne tekee enemmän töitä. Näin sanoo syyttäjä. Ja pelastajakin saattaa heittäytyä nyt syyttäjäksi ja sanoo, joo, kyllä tämä on niin kuin hirveän hankala asia, että meitä kaikki niin kuin harmittaa. Että tämä on nyt tämmöinen tämä tilanne. Okei. No tätä peliä pelataan siis joka ikinen aamu suurin piirtein samoilla repliikillä. Ongelma ei ratkea, vaan herra X tulee 1/2 tuntia myöhässä joka aamu. No mikä tässä olisi se mahdollisuus ja mitä mä silloin ehdotin? Ensinnäkin tämä ongelma ei olekaan ole sellainen, jota pitää ryhtyä ratkaisemaan tässä ryhmässä. Vaan kyllä tämän esimiehen pitää ottaa kahden keskeinen palaveri tämän uhrin kanssa, siis tämän, joka tulee myöhässä, ja istua suljetun oven takana kahdestaan. Ja hän esimerkiksi kysyy, että hei, mistä on kyse? Meidän pitäisi jotenkin ratkaista tämä. Kerro mulle, että mistä on kyse. Voiko mitenkään olla avuksi? No nythän niin kuin on tietyllä tavalla pelastaja, mutta nythän on haluaa oikeasti auttaa. Niin. Siinä mielessä hän ei ole enää pelastajan roolissa pelityyppisesti. Vaan hän kysyy näin tukea antaen, jolloin sitten uhri alkaa kertoa, että hänellä on aika paha peliongelma. Että hän pelaa rahapelejä ja hän pelaa niitä öisin ja hänestä tämä, että häneltä otetaan vielä niin kuin palkasta pois, niin on ihan järkyttävä juttu, koska hän on aikamoisissa veloissa. Ja hänen täytyy pelata öisin, koska perhe ei tiedä. Että hän on siis peliriippuvainen. No tästä hän vasta päästään ratkaisemaan tätä ongelmaa. No se on esimerkiksi se, että tämä esimies ohjaa tämän uhrin työterveydenhuoltoon, koska ei ole esimiehen mahdollista lähteä tämmöistä, eikä tarvitse missään nimessä, eikä oikeastaan saakaan tämmöistä hankalaa ongelmaa ratkaisemaan. Ja tästä vasta päästään niin kuin käsittelemään sitä, mikä oikeastaan on ongelma. Eli herra X, joka myöhästyy, pelaa rahapelejä, yökaudet, ja kun hän 4 menee nukkumaan, niin hän ei todellakaan ehdi 9. Hän nukkuu silloin sitä kaikista syvintä unta, ja vaikka siellä olisi 5 herätystä, on ihan paiskoon ne kaikki kiinni, koska uni voittaa. Eli tämä on yksi esimerkki. Mennään sitten sinne kotitilanteeseen, jos haluatte saada tuntumaan, mitä siellä tapahtuu. Niin esimerkiksi tämmöinen tilanne, tosi tämäkin.
vaimo tulee kotiin, avaa oven ja näkee kasan kenkiä keskellä eteistä. Ja alkaa huutaa, että mikä piip siinä oikein on, että mä oon piip 100 kertaa sanonut, tää 100 kertaa muistatteko te, että eikö noita nyt piip voi laittaa noita kenkiä tonne, kun tuossa on, mä oon vielä ostanut 2 tuommoista telinettä, mihin ne voi laittaa. No perheessä on siis 4 poikaa ja 4 pojalla on paljon kavereita ja he koulun jälkeen tulevat ja tekevät niin kuin pojat tekevät. Viskovat ne kengät siihen keskellä lattiaa ja ryntäilevät pelien ääreen tai mitä nyt sitten milloinkin tekevät. Ja siihen tulee sitten mies, aviomies, joka oli tullut vähän aikaisemmin kotiin ja sanoi, että no mitä sä aina jaksat noita, noista, niin kuin noista kengistä sätkättää, että et sä nyt taju, että pojat on poikia, ei niillä nyt ole semmoista ajatusta tuossa, että pitäisi olla kengät jossain erityisessä, vai siis syyttäjä. Ja tämä rouvahan aloitti syyttäjänä, eikö niin? Ja nyt tämä rouva sitten, kun mies syyttää, että et sä nyt hyvänen aika ymmärrä, niin vaimohan putoaa sinne uhriksi. Pelastajaa ei löydy mistään. Pelastajaa ei tässä pelissä näköjään ole. Mutta tämä asia, tämä näytelmä näytellään about joka ikinen päivä. Ja tämä mies ja tämä vaimo, niin siis ei ole niin kuin nämä valmiit repliikit. Ne tulee näiden piippien kanssa ja kertovat siitä, että tämä on niin kuin hirveän kiukuttava tilanne tälle vaimolle. Jopa niin kiukuttava, että tiedätte siis tämän idean, että joku asia rupeaa ärsyttää niin kuin aivan mielettömästi, tuntuu, että tukka lähtee päästä ja näppylöitä nousee, niin joku tämä vaimo laittaa auton parkkiin ja lähtee kävelemään sinne rappuun tai pihan läpi kotiin. Niin hän on aivan raivon vallassa jo siinä vaiheessa, kun hän työntää avainta oveen tai avaa ovea, jos se on niin kuin auki. Ja hän on niin kuin täydellisessä raivossa, koska hän tietää, että mikä taas on edessä. Ne hiivatin kengät siinä lattialla. No miten tämä voi ratkaista? Ehdottaisin sellaista, että tämä uhri, tämä vaimo, joka kärsii tästä kenkähässäkästä, niin ryhtyisikin käyttämään niin kuin minä kieltä ja ottaa sillä tavalla niin kuin voimansa takaisin. Hän sanoisi, että voitaisiko me pitää vähän niin kuin semmoinen perhesessio tässä. Pojat mukaan, mies mukaan ja vaimo yhdessä istuvat sohville. Ja vaimo sanoisi näin, esimerkiksi näin, että mä oon hirveän pahoillani, että mä saan aina hirveät raivarit tuosta kenkäpinosta tuossa eteisessä. Että sehän ei ole niin kuin elämässä suuri asia, mutta se jotenkin on alkanut olla mulle hirveän iso asia. Ja se tuntuu minusta siltä, että se mitä mä pyydän tässä perheessä, sillä ei ole mitään merkitystä. Mä tunnen sillä lailla olevani vähän niin kuin arvoton. Että mä haluaisin, että jos mä pyydän jotain, niin sillä olisi niin kuin painoarvoa, sillä olisi niin kuin merkitystä. No eikö niin, tämmöisen jälkeen tilanne muuttuu täysin, dialogi muuttuu täysin. Jopa pojat sanoo, että niin itse asiassa joo, me ymmärretään toi kyllä, että joo. Että me ei olla vissiin kyllä nyt oikein arvostettu sitä, mitä sä pyydät. Ja
lähtee samoille linjoille ymmärtämään. Siinä voi käydä tietysti hirveän huonostikin. Eli joku yrittää päästä taas peliin takaisin, jos mies sanoo, että sulla on kyllä elämänarvot ihan sekaisin, että jos sä nyt saat jotkut tiivat beep-raivarit tuosta kenkäjutusta, niin sun pitää kuule nyt ittees katsoa peilistä ja opetella se. Ehti, jatkuu. Ja tämä pysyisi kuitenkin pelin ulkopuolella, tämä vaimo sanoisi, että joo, mä ymmärrän, mitä sä tarkoitat. Ja tämä on mennyt tietyllä tavalla niin kuin out of proportion, mitä se nyt on. Siis, niin. Mutta tämä liittyy siihen, että mä koen olevani niin kuin ei-arvostettu tässä perheessä. No niin. Ja tässä on niin kuin mahdollisuus päästä toisenlaiseen dialogiin. Ja näitä pelejä siis te näette ihan joka paikassa vaikka kuinka paljon. Ja on hirveän hyvä tunnistaa ne pelit. Ja ikään kuin poistua pelistä. Ja tämä pelihän aina jättää ihmiset joko hämmentyneiksi, kiukkuisiksi, väsyneiksi tai mitä kaikkia niitä tunteita siellä katsottiin siellä alunslaideissa. Ja niin kuin sanoin, se ei ratkaise sitä ongelmaa. Tiedetään, että ongelma on edessä aina uudestaan. Joo, ja tämä näillä peleillä on todella taipumus toistuu. No, mitä voidaan tehdä? Katsotaanpa seuraavaa diaa. Eli nämä kikat ja konstit, ne tulikin tuossa jo esimerkkien kautta esiin. Siis musta on hyvä, että niitä ei ole enempää. Että 4 kikkaa ja konstia riittää. Että tämmöiset sukset ristissä pelityyppiset saadaan niin kuin purettua. Puheeksiotto on tietysti se ensimmäinen, että joku ottaa puheeksi, että hei, mitä tässä oikein tapahtuu. Puheeksiotto näyttää olevan meille suomalaisille hirveän vaikeaa, koska me pelätään, että jos me otetaan puheeksi, niin syntyy vielä isompi hässäkkä ja vaikeus. Ja usein just niin ei ole. Että sen puheeksiotonkin voi tehdä täytyy tietysti tehdä ilman kiukkua. Ja mielellään just minä kielellä, niin kuin tämä vaimo siinä kengät eteisessä tilanteessa, niin rupesi puhumaan, että minusta tuntuu. Mä koen. Ja silloin mä päästään syyttelystä pois siitä, että mitä te aina jätetään. Taas saatut esiin. Sinä, taas ne, taas noi, taas meidän johto. Siis tämä jatkuu ikuisesti, kun syy on aina jossakin muualla projektiivisesti. Sitten uudelleen määrittely. Eli tässähän tämä vaimo, kenkä esimerkissä määritteli sen tilanteen uudelleen. Se ei ollutkaan enää, että piip, mikä piip. Onko nämä kengät ei löydä tuonne hyllyyn? Ja hän määritteli sen täysin uudestaan tämän minäkielen kautta, jolloin asia sai uusia nimiä. Että kyse onkin jostain ihan muusta. Ja siinä mielessä hän poistui pelistä. Hän poistui tästä syyttäjä-uhri-positiosta ja pääsi poistumaan pelistä. Se, mitä muut sitten tekee, ei ole hänen vastuullaan. Mutta hän voi koko ajan olla kuulolla siitä, että hän pysyy pois siitä pelistä, vaikka kuinka toiset yrittää sitä peliä jatkaa. Jes. Näillä keinoilla pääsee pitkälle. No katsotaan sitten vielä eteenpäin. Mä kehitin tässä teille tämmöisen projektin. Kehitysprojektin. Kun niin kuin todettu kaikissa webinaareissa, että me ollaan niin kuin itsensä kehittämisen äärellä, niin mä ajattelin, että tämä on yksi tapa kehittää itseään. Ja mä keksin koolla alkavia käyttäytymisiä, jotka kaikki edistää hyvää yhteistyötä
vähentää riskiä joutua sukset ristiin. Ja täällä on siis kaikkea ihan, mitkä kaikkia me tiedetään, kuunteleminen, kunnioittaminen, kannustaminen, kysyminen. Ja tuo viimeinen konsultointi tarkoittaa siis avun pyytämistä. Meillähän on paljon se, että kyllä mä itse tästä pärjään, kyllä mä itse tämän osaan. Konsultointi on usein sitä, että menisi kysymään joltakin ja, tai sanoo jollakin, että hei, voisit sä pallotella mun kanssa tätä juttua vähän, että kun me sokeudutaan itsellemme, niin joskus on ihan hyvä käydä keskustelua muidenkin kanssa. Mun ehdotukseni on seuraava. Tässä on niin kuin 8 kuukaudeksi, jos oikein pitkä projekti otetaan, te saatte tietysti valita itse, että keskittyisit aina yhteen viikon verran. Ja nyt mä en tarkoita sitä, että se tarkoittaa sitä, että ikään kuin esimerkiksi lisäisit kuuntelemista. Ei, se ei ole se tarkoitus, vaan ottaisit tutkivan otteen itseesi ja tutkisit sitä sun toimintaa päivän mittaan viikon ajan, miten mä kuuntelen. Ja sitten sä voisit vasta arvioida, kuunteleks mä liian vähän, tai kuunteleks mä liikaa, siis sekin on mahdollista. Jos kuuntelee liikaa, niin se tarkoittaa sitä usein, että palavereissa liian kauan pyöritellään jotain asiaa, vaikka se asia niin kuin enää siitä niin kuin jalostu. Niin esimerkiksi esihenkilönä sanoo, että hei, okei, niin kuin, eikö niin, että kuunteleminen loppuu tämä, että okei, tämä asia oli tässä ja okei, johtopäätös on tämä ja mennään eteenpäin. Samoin ota tutkivan otteen itsessäsi kaikkiin näihin. Millä tavalla sä kunnioitat, millä tavalla sä kannustat ja kysytkö sä tarpeeksi, kysytkö sä liikaa, kerrotko sä liikaa? Miten sä kohtaat ihmisiä? Miten sä kiität ihmisiä? Kuinka paljon niitä viikon mittaa tulee? Tai jos sä haluat tehdä tämän lyhyemmin ja tehokkaammin, no ei välttämättä tehokkaammin, mutta lyhyemmin, niin sä voit käyttää kaikkiin vaan päivän. Ja sitten tosiaan konsultointi, kuinka usein pyydät apua ja tukea vai pyydätkö liikaa? Tässä on semmoinen kiva projekti teille nyt sitten, jos haluatte, niin kun tutkitte itsessänne näitä ja teette haluamanne justeeraukset, niin te tulette huomaamaan, että maailma ympärillänne muuttuu. Hankalia tilanteita tulee vähemmän. Ja tässä me taidettiinkin olla materiaalin suhteen, eli nyt on mahdollista vielä sitten tämä viimeinen 10 minuuttia tässä keskustella kysymyksiä, mitä on tullut esiin chatissa. Samalla näette tässä nämä meidän yhteystiedot ja saa laittaa hankalista tilanteista mailia mulle, antakaa tulla vaan. Onko kysymyksiä? Chatin kautta ei ole tullut ainuttakaan kysymystä. Nyt on ollut varmaan niin mykistävä aihe, että okay. Tässä on ollut varmaan pohtimista ja varmaan uskoisin, että toi esimerkiksi nämä kotiin liittyvät esimerkit on varmaan niitä, jotka voi avata ehkä jopa niin kuin helpommin, että mistä näissä ihmissuhdepeleissä on kysymys, koska jokaisessa kodissahan me ollaan totuttu jotain sen kaltaista näkemään. Ja se, että miten ne työpaikalla esimerkiksi esiintyy ja siinä niin kuin omassa työkontekstissa, voisiko sanoa, että toivo ei ole menetetty, jos on ongelmia. Eli kun ottaa itse lusikan kauniiseen käteen, niin voi olla, että asiat lähtee ratkeamaan. Joo, täällä tulee... Täällä tulee sen verran, että saako tämän nauhoituksena? Saa, todellakin saa. Siis tämä tulee YouTubeen ja PRYn kautta, niin sitten on
he hoitavat sen sinne. Ja myöskin materiaali, tämä materiaali, joka tässä on, niin tämä tulee myöskin jakoon. Tiia, ole hyvä. Niin, olin siitä sanomassa, että tietysti kun mä pidän vastaanottoa ja tapaan paljon potilaita huolineen, niin mulla on myös semmoinen sanonta, että semmoista asiaa ei olekaan, joka ei ratkea keskustelemalla tai itkemällä. se, mä oon tehnyt yksityisvastaanottoa vuodesta 80, tosin osa-aikaisesti, siis päätyön ohella, mutta siis niin kuin huomaat, aika kauan, niin kyllä minulla tämä kokemus on syvällä rinta-äänellä, voin sanoa, että ei semmoista hankaluutta olekaan, semmoista sukset ristissä tilannetta olekaan, jota ei saa ratkaistua. Joskus siihen tarvitaan ulkopuolista apua ja esimerkiksi vastaanotolle tulevat ihmiset, niin sanoo, että on niin kuin nyt sokeutunut tämän asian kanssa ja tämä muutos on niin kova juttu, että mä en niin kuin pärjää, että mä haluan olla hirveän ahdistunut tai jotain. Niin, siitä päästään eteenpäin. Ja hei, semmoinen pieni yksityiskohta mun tuli mieleen tuossa, kun me aloitettiin siitä muutoksesta. Niin mä kysyn joka kerta, potilas kun tulee ensimmäistä kertaa, niin mä kysyn häneltä, että miksi tulit vastaanotolle juuri nyt? Et en edes kysy sitä, minkä vuoksi tulee vastaanotolle. Itse asiassa vähän sitä tiedän, koska usein mä mailitse niin kun kartoitan sitä ensin. Miksi tulit juuri nyt? Ja usein mä haluan nimenomaan tietää, että mikä on se muutos, joka on tapahtunut, että hän ei tullut vuosi sitten tai odottanut vielä vuotta. Ja se on usein ratkaiseva sen ongelman ratkaisun kannalta. Ja joskushan tämä niin sanottu muutos voi olla sisäsyntyinen, eli endogeeninen, sanotaan me, jotka joudutaan käyttämään munkkilatina usein. Endogeeninen sisäsyntyinen, eli ihminen voi sanoa esimerkiksi, että nyt mä oon saanut tästä tarpeekseni, nyt mulla tuli mitta täyteen, tai nyt mä en kestä enää, näinhän ihminen usein sitten sanoo. Ja on mielenkiintoista, että se tuli juuri nyt sitten tähän ajankohtaan asettui. Mutta tosiaan se muutos, se ravistus, se poikkeama odotetusta elämänhallinnan ravistus nimenomaan, niin voi olla myöskin sisäsyntyinen, sisältä tuleva paine, mikä ei tee sitä yhtään helpompaa. Vaikka se olisi, vaikka haluan, että eroan ja lähden tästä liitosta, joka enää toimi, niin ei se tee siitä yhtään sen helpompaa, että sitä itse haluaa ja se on toive. Siellä tulee ihan samanlailla ne huoli, pelko, epätoivo, miten mä pärjään, vaan ei se. Täällä on Timo täällä sanoikin, että nythän meillä on edessä iso muutos, kun palaamme uuteen normaaliin. Mitä sä, Tiia, kommentoisit siihen, että jos ajatellaan sitä, että ihmissuhdepelejä, joita on ollut siellä niin kuin, toimistolla niin kuin silloin ennen koronaa, niin olisiko tässä nyt mahdollisuus hypätä niiden pelien ulkopuolelle, kun voisiko sanoa, että on mahdollisuus myöskin vaihtaa näkökulmaa nyt? Kyllä. Ja kannattaakin sitten, jos on pelipainolasti ja siellä toimistolla syntynyttä, niin kannattaisi nyt alkuun heti ottaa puheeksi positiivisella tavalla ja keksiä yhdessä ratkaisuja. Se on ihan mahdollista. Vaikka ihminen tulee itselleen sokeeksi ja ryhmä tulee itselleen sokeeksi, mutta näkökulman muuttaminen auttaa siihen sokeuteen. Toinen, minkä mä haluaisin sanoa, ihminen on älyttömän sopeutuvainen. Että me puhutaan paljon tästä uudesta normaalista ja paljonhan asiat on muuttuneet. Ei niin, että monet muuttaa pienempiin toimistoihin ja rakenteet muuttuu ja näin, eikä lähityöstä tule niin kuin välttämättä se ihan pääasiallinen työskentelytapa. Mutta ihminen on niin sopeutuvainen, jos me ei oltaisi, niin tämä homma ei olisi kantanut näin kauan. Me sopeudutaan hirveän nopeasti ja puolen vuoden kuluttua tai viimeistään vuoden kuluttua, niin koko tämä koronajuttu ja kaikki tämä, niin on jäänyt taakse
asioiksi, joita me edes niin kuin hyvä, jos muistetaan, ja että olihan se aikamoista, mutta siis tämähän on ehdottomasti uusi mahdollisuus. Ja vaikka tämä korona oli ikävä asia ja on ikävä asia, antohan tämä mahdollisuuden myöskin tämmöiseen niin kuin työn evoluutiohyppäykseen, joka oli ehdottomasti tarpeen. Ja tietyllä tavalla hyvä, että se tuli, vaikka monet asiat tulee ikävä kyllä vähän niin kuin kärsimyksen kautta, että täytyy jotain ikävää tapahtua ennen kuin, niin kuin puhutaan, että ihminen muuttuu niin kuin muuttuu, niin yksi syy, miksi ihminen muuttuu, on se, että on ihan pakko. Mm. Asiat eivät ole enää niin kuin ennen. Niinpä. Mutta näyttää siltä, että meillä ei ole kysymyksiä täällä enää, jolloin mä haluan nyt peilikonsulttingin ja PRY:n ja Tiian ja itseni puolesta kiittää kaikkia, jotka osallistuitte. Teitä oli paljon tänään ja todella nyt sitten projektipäivillä meillä on mahdollisuus jopa tavata. Siellä itse toimin yhden trackin puheenjohtajana ja Tiialla on sitten siellä jälleen, voisiko sanoa, että kiperistä ja koskettavista aiheista puheenvuoro siinä samaisessa trackissa. Ja silloin pääsee ihan livenäkin haastattelemaan meitä, jos pääsette sitten paikalle silloin kyseiseen tapahtumaan. Ja toki niin kuin Tiia sanoi, niin meihin voi olla yhteydessä. Nämä asiat voi joskus tulla ajankohtaisemmiksi siellä työympäristössä ja mikäli näin käy, niin varmasti apua löytyy sitten semmoisiin tilanteisiin. Eli kiitos omasta puolestani.